vilpittömät onnittelut kotijoukkueelle ansaitsi kyllä finaalipaikan kiistattomasti, että numeroissa ei ole sinänsä selittelyä. Meillä epäonnistu tänään ne kaksi tärkeää asiaa, eli maalin estopeli ja maalin tekopeli. Siinä me oltiin selvästi kyllä vastustajaa jäljessä ja se pieni toivon kipinä, mikä tuota niin toisessa erässä sen maalin myötä saatiin, niin kotijoukkue kuittasi aika komeasti. Täytyy sanoa kyllä, että tuollaista hyökkäyspeliä, mitä kotijoukkue siinä toisessa erässä esitti, niin harvoinpa näkee. Siinä oli kaikkea mahdollista, mitä tuota niin voi olla, että siinä oli luovuutta ja siinä oli röyhkeyttä ja siinä oli päättäväisyyttä ja sitä myötä niin ei ole tuloksessa kyllä mitään selittelyä. Vielä kerran niin onnittelut vastustajan valmentajalle sekä koko joukkueelle sekä tietenkin koko tälle yhteisölle. Hieno kevät teille vielä tulossa. Kiitoksia. Hyvä sarja. Kova vastustaja, erittäin urheilullinen sarja. Ei jää kyllä mitään hampaan koloa. Ja niin kuin Risto viime vuonna totesi, ja täytyy rehellisesti myöntää, että silloin se pikkusen otti pataa. Hän sanoi, että pitkässä juoksussa on aina parempi voittaa. Se oli totta viime vuonna, mutta täytyy myöntää, että se on totta myös tänä vuonna. Me oltiin parempia tässä sarjassa loppua kohti. Ja mun mielestä meidän peli kehittyi koko ajan. Meitähän vietiin eikö litran mittaa siellä pari kertaa Jyväskylässä ne eka pelit, mutta me päästiin kuitenkin koko ajan kehittämään. Siellä peli parani peli peliltä, vaikka me se toinen peli siellä numerollisesti hävittiin enemmän, niin se olikin pelillisesti mun mielestä parempi ja kolmas oli sitten selvästi parempi. Sama on nämä kotipelit. Koko ajan mentiin eteenpäin ja mun mielestä se on avain siihen, että me pystytään voittamaan tämmöinen sarja, että me pystytään koko ajan parantamaan tätä peliä. Tietenkin se on taas asia, että oliko siitä hirveästi hyötyä meille, että Kärpät-sarjassa Jyppi joutui niin koville. Mä oon sitä mieltä, että oli hyötyä ja se nimenomaan näkyy tässä loppupäässä. Ei niin kovia, vaikka tiedät, että he tekee helekkarin hyvin siellä hommia, mutta ei niin kovia miehiä ole, että ne kestää välttämättä tämmöisen peliruljansen, ettei se missään näkyisi. Me taas päästiin 4-0, tai me mihinkään päästy. Me voitettiin 4-0 ensimmäinen kierros. Tietenkin jokainen voi sen tehdä niin kuin itse haluaa, 4 pääsee jatkoon, tekeekö sen 4 vai 7, ettei me mitään ilmaiseksi siinä saatu, mutta kyllä se meille auttoi ihan selvästi meidän virkeystilaa ja meidän tekemiseen, että nyt alkoi jalka kulkee erittäin hyvin. Hieno voitto joukkueelta, sinänsä yllättävää ehkä, että sarjan 5. ja 6. on finaalissa, mutta mun mielestä se kuvastaa tätä tämän vuoden SM-liigaa, joka oli erittäin tasainen. Niin se antaa mahdollisuudet tämmöiselle NS-yllätyksille. Ylpeä tuosta porukasta, laajalla rintamalla mennään, tehdään hommia. Tämmöiset meidän nelosketjut, jos nyt voi sanoa nelosketjun nimen, niin minkälaista peliä pelaavat, niin Ehkä olisi valmentaja voinut olla sen verran viksumpi, että olisi löytänyt se aikaisemmin, mutta käyhän se vappumarssissakin sitten, jos toimma toimii. Mutta hienoa olla tällä hetkellä Turun pallosodan edustaja. Varamiespalvelu on nyt VMP. Yhdessä muutamme varavoiman voimavaraksi. VMP. Työelämän voimavara.